Ai moi! Terve! Minä rokkari taas tässä päivää tai iltaa itse asiassa. Tässä justiin katoin tähän järjestelmäkameraan vähän tarvikkeita tai niin kuin mitä mä voisin hommata Että objektiivia ja vähän uutta akkua ja muuta, mutta nyt ei ole mitään kiinni lukkoon lyötyä niin suunnitelmaa, mutta kunhan säästän. Ja huomenna olisi semmoinen plääni, että mulle tulee ohjaaja käymään tuossa aamulla 9 maissa tulee. Ja vähän ennen 11 niin lähden lähtien viemään mun isosiskon nuurimmaista Kokkolaan, kun mulla on itselläkin Kokkolassa varattu tapaaminen kello 12. Sitä ennen käy siskolle viemänsä nuorimmaisen ja käy sitten Kokkolaan kuvausliikkeessä kysymässä yhtä objektia, mitä mun piti käydä. Ja tässä sitten katon vähän niitä kamerajuttuja sun muita. Ja totta kai tuo Ukraina-asiat koskettaa meitä kaikkia. Ja niin kuin edellisellä videolla näytinkin, niin mä lähetin 200 jäteessäkin sitä vaatteita ja oli siinä kenkiä ja sun muita. Vähän tueksi sinne niin, mutta kyllähän se huolestuttaa aika paljon. Tämä maailmantilanne, että mihinkä tämä on menossa ja mikä tässä on loppuseuraamus. Mutta nyt ei puhuta siitä. Puhutaan aivan tiedätkö muusta, niin jostain iloisemmasta. Mä oon tässä päivän, mun piti tänä päivänä käydä valokuvaamassa ja ottamassa videota tuolla ulkona, mutta kun aamupäivä oli hyvä, mutta mulla oli aamupäivällä omaa tekemistä ohjaaja kävi tässä näin. Ja, sitten iltapäivällä, kun katsoin ulos ikkunasta, niin sato räntä. Nähän mä nyt räntä sateessa mihinkään lähe, niin kuin kuvahan vaikka olisi mikään. Niin se nyt jäi tällä päivällä, että ajattelin nyt tässä illalla tehdä tämmöisen kotiolossa tämmöisen videon. Ja asettelin kameran vähän tuommoiseen hollille ja jos ihmettelin, että miksi mä teen näin, niin mulla on ADHD. Ja koko ajan tein jotain. Haluaisin nyt panostaa tuohon valokuvaamiseen ja videoiden tekemiseen mahdollisimman paljon. Ja mä itse asiassa hain tuonne Kokkolan valokuvauskouluun, valokuvausalalle ja puolelle. Ja tavoitteena unelmana olisi opiskella itselle ammatti freelancer-valokuvaajana. Ja saa nyt nähdä, mitä ne vastaa sieltä. Se nyt vähän jännittää, ensi viikolla toivottavasti ilmoittaa tai jotain. Ja puhelimeen tuli ilmoitus WhatsAppia, mutta ei se mitään haittaa, se nyt saa olla. Huomenna on torstai, joo. Taas mennyt viikko tosi äkkiä ja ei oikein ole semmoista paikkaa, mihinkä mä en ottais kameraa mukaan. Että mulla on aina tiedäkö tuossa tämmöisellä Holokilla tai mikä tämä nyt on, kun mä tulee kameraan, niin sitten saa tuohon vyölle kato kiinni, niin se kulkee näppärästi siinä niin. Ja akkuja mulla ei joko 3, niin jos mä lähden oikeasti vähän pitemmälle reissulle kuvaahan, niin se ei välttämättä riitä, että pitäisi aina olla. Ja akkukahva on muuten yksi, mitä mä harkitsin tässä, että se olisi ihan kiva, että olisi. Se maksaa tapa 225 euroa tuolla Fotonortekissa, mutta sehän voi periaatteessa voisin tuosta Kokkolan valokuvan liikkeen kautta hommata sen akkukahvan. Ja voisi muuten huomenna käydäkin siellä, niin kuin mun pitikin käydä ihan näin. Sitten tämä lumet sulaa aika
aika hyvin, kun nyt on ollut plussan puolella tai nollassa. Ja nyt luvattiin maaliskuun alulle jopa tämmöistä lauhaa keliä, mutta sehän, mutta ne sääennusteet on aina ennusteita, että ne ei ole tiedäkö 100% ne on vain ennusteita, että kaikista parhaiten sä tiedät mikä on tulossa, kun elät sen, että katsot sen aamulla, että mikä ne, ja katsot sen päivän mittaan, mikä ne keli on. Ottanut iltalääkkeet tänään, mutta pitäisi huomenna tarvita hyvin sajun herää. Ja olin mä tänäkin aamuna hyvin sajun, mutta mulla oli viime yö niin paska hyö, että en mä oikein tiedä, että mä nukain siinä 9 ja lääkeen 10 maissa noin. Ja mä heräsin sitten 1-2 välissä. Niin eihän mulla enää unta tullut. Mä pyörin ja tässä pyörin tuossa, koitin sohvan nukkua, sängyssä nukkua, mutta ei tullut mitään. Ja sitten mä vaistuin koneella ja katsoin sellaisia internettiä, niin kyllä se sitten me suni taas tuli ihan, niin mä sain ja mä varmaan heräsin siihen, kun mä heräsin silloin, kun mulla närästi, niin mä otin muuten semmoista, voisiko sanoa, että luomun närästyslääkettä, ehkä vettä, vesilasit, melkein täyteen vettä ja yksi teelusikallinen ruoka soodaan ja liikutaan, että se liukenee vettä ja se alas vaikka ykkösellä. Sitten mennään niin kuin istumaan asentoon johonkaan sohvalle tai kovalle tuolille, niin odottaa, että se alkaa vaikuttaa, niin kyllä varmasti tulee röyhtys. Mä voin kyllä luvata, että tulee röyhtys. Se ainakin itsellä auttaa, mutta en mä tiedä muilla, mutta ainakin itsellä auttaa. Ja näiden videoiden tekeminen on mulle mukavaa ja mielekästä, vaikka mä en ole mikään hirveän luonnon, tai semmoinen, mun oikea paikka on niin kameran takana, mutta mä oon nyt oppinut tässä videoiden tekemisessä vähän olemaan kamerankin eessä, ja jossain vaiheessa se on pakko, jos mä menen tuonne valokuvaan, voi freelanceriksi, niin pitää sielläkin olla, jossain tapauksessa voi olla, pitää siis olla, sanottaa sukas, niin kuin varmaan huomaatte. Ja mitähän mun piti, mäpä katon tuosta, että tuon mä siitä tuohon. Sitten mun pitäisi muuten tähän kameraan muuten hommata parempi muistikortti, kun nythän on semmoinen 256 gigatavun muistikortti, mutta se on semmoinen micro SSD, se on semmoisessa adapterissa kiinni, että ihan niin kuin, se on vähän niin kuin puhelimella sun muita mun on tehty se kortti, että mä nyt olin hätään, mutta nyt hätää kun mä hommasin tämän, mutta ei ole tullut hommattua, vaikka on pitänyt aikoja sitten, mutta nyt mä löysin tai mä oon löytänyt aikoja sitten, mutta nyt mä oon hankkimassa sitä, mutta ei ole tullut hommattua. Se kirjoitus ja lukunopeus on vähän paljon nopeampi, mitä tuossa on. Ja se on semmoinen tällä fotonortikilla, se on 119 €, mutta varmaan tuon Kokkolan valokuvatiimin kautta voi tuonkin hankkia, että tuolta pitää kysyä. Ja mikä se on se, mä katson. Täällä eipä se ole tuo. Ei ole tuokaan. Eikö mä oon katson, kun tehdään näitä vaihtolaitteita. Vaihtolaitteita, että jos sattuisi tulemaan se yksi lisää, mikä tuo nyt on. Objektiivi, mitä mä oon hakenut hankkimansa, ja että kun ei viitsisi oikein uutena ostaa, kun ei nyt oikeasti ole siihen, että jos käytettynä saisi, niin se olisi ihan hätätapauksessa hyvä, mutta sitten tiedätkö tämmönen Sigman, kun mulla on tuo makroobjektiivi, tuo 100-millinen, siinä on siihen Sigmoihin saa semmoinen, eli se on niin Sigma UD0 USB dock etelakka, niin sä voit sen katon avulla säätää, niin tarkuuden sitä
sitä niinku mikä sitä mikä se nyt on niinku sitä tarku niinku sitä kohteen tiedätkö sitä niin aluetta sitä voi kaikkia niinku objektiivisia ja uudemmat päivitykset voi laittaa objektiiviin niin tuon avulla ja se oli tuossa Fotonorttikilla 50. Nyt mä täällä Rajalla Pro Sopison, niin 39 €, ei sitä olisi varastossa. Jos mä huomenna, kun mulla on kato, käteisinä kato kaikki rahat, kun mä oon nyt ottanut, että onhan se, niin kuin, jos asiasta vähän nyt lähtee niin kuin sivuraiteille, että kun on niin kuin rahaa käreissä, sä näet paljon siinä on, ja sä näet, niin kuin voit laskea näin. Mutta kun se on tilillä, niin sä et näe kuin numeroon, että tuon verran näin. Ja se on niin helppo tiedättekö, se on niin helppo, jos mä otan tuo ja muutamaa tiedätkö tuommoinen numero tuohon sarja ja enter, niin sitten lukee vaan, että ostos tehty. Se on rahat mennyt, mutta jos sä näet sen, jos sulla on rahat niin kädessä, niin sä näet konkreettisesti, että paljon sulla on rahaa, jos sä ostat tuon, niin paljon sulle jää ja niin kuin näin poispäin. Mutta kuitenkin tuo USB-doki pitäisi ensi tilassa hankkia, se olisi yksi. Sitten tuon Canoniin tuommoinen, tämä Canoni, kun mulla on yhdellä reissulla hukkuu tuo Canonin oma tuo objektiivi etulinssin suoja, niin se joko Fotonorttikilla se on 8-9 €. Se pitäisi hankkia ja tuo ykkösä sitten, niin Fotonorttikilla on tuo Canonin LPE6NH Lioniakku 90 ja siihen tulee 2 akkua. Mutta tuo niinku tuo Sigman tuo mikä tuo Sigman USB doki niin ehkä niin se olisi mun ykkös, että voisin tuota omaa Sigmaa vähän säätää ja laittaa siihen uusimmat päivitykset. Se olisi niinku yksi semmonen niinku mitä mä oikeasti tarvitsisin, että kyllä mä nulla akuilla pärjää nyt näin poispäin, mutta jossain vaiheessa sitten niin on mahdollista ja näin, mutta ei ole, niin eihän kaikkia ole pakko eikä tarvitse niin kerralla, mutta kun mä nyt tiedän, että mä itse olen aika kärsimätön jossakin asioissa, mutta kyllä mulla löytyy myös sitä pitkäpinnaisuutta, että jos mä haluan jonkun, niin kyllä mä säästän, mutta kun tuo bensakin kallistus, oliko se 2018 vai 2015, kun se äiti sanoi, että on nyt tuolla kaustisella yhdessä tuossa tankkausasemalla ja nyt mä huomenna käyn laittamassa 20 omaan Corollan tankkiin nesteitä ja eihän sillä paljon saa, mutta kyllä sillä nyt jonkin verran saa, että pääsee Kokkolaan käymään takaisin ja Kokkolassa on kauppakeskus Sydeniassa kakkoskerroksessa niin on semmoinen automaatti. On talletusautomaatti ja nostoautomaatti. Eli siihen voi tallettaa ja ottaa rahaa. Niin mä oon käyttänyt sitä talletusautomaattia aika useasti. Ja että mä kerään tiedätkö johonkaan asiaan niin rahaa. Ja sitten kun mulla on kaikki rahat siinä kohtuna, vaikka siihen yhteen tuotteeseen, niin mä käyn tallettamassa ne rahat sinne talletusautomaattiin. Ja laitan ne korttitilille. Ja sitten kun mä oon tallentanut ja saanut kuitin siitä, kuitti roskekoriin, sitten vaan puhelimella tiedätkö, niin puhelimella vaan niin kuin näin, niin mä tilaan sen puhelimella sen tuotteen. Se on aina mennyt, se on heti mennyt tiedätkö se, kun mulla on muutamia noita tilauksia, mitä mulla menee automaattisesti niin kuin Spotify, Disney Plus, mutta kun mä en nyt kumpaakaan käytä, niin ne maksut on myöhässä, mutta ei se mitään haittaa. Mä nyt niin paljon kuuntelen, kun mä oon pärjää ilmankin ja näin. Keskittynyt tuohon valokuvaamiseen ja näitä videoiden tekemiseen, niin elokuvien katteluun jäänyt. Ja tällaisia suunnitelmia huomiselle. Ja, että ei muuta kuin hyvät loppuviikot ja loppuviikot ja hyvät alkavat viikonloput kaikille ja kiitos tästä videon katsolemisesta, kuka nyt katsokin ja saa laittaa seurantaa ja jos kukin kuka katsoo tämä, jos viittis vinkataan, niin
niin ottaa vinkkaa kaverillekin, että laittaa mun tilin seurantaa. Että se olisi tavoite olisi kesäkuun juhannuksen mennessä saada 100 seuraa rikki, että mä yritän siihen pyrkiä. Ja, mutta jos viisi sitten vähän laittaa niin kuin sanaa kieltä, että mulla on tämmönen YouTube-kanava, niin olin niin kuin tosi kiitollinen ja kiitos todella paljon, kun jos viisitte jakaa tätä mun YouTube-kanavaa ja että saisin sen juhannuksen mennessä 100 seuraajarikkiä. Ei muuta kuin morjens.